lähtee, se onnistuu. Sönsö saa erittäin hyvä lähtö, Sönsö johtaa lyhyt ja metrillä. Sönsö tulee, sama tulee Calvin Smith, mutta Calvin lähtee kiinni. Ben Johnson näistä voittaa, Ben Johnson johtaa, kun on metrillä. Ja Ben Johnson voittaa! Sönsö tulee sitten kiinni, hänen voittaa 9, 70, 69. Uusi huikea maailmanenety. Ben Johnson tulee ja hän voittaa tämän kilpailun. Johnsonin startti on ilmiömäinen. Good evening. The red flag came down over the Kremlin tonight as President Gorbachev resigned and brought to an end 7 decades of communist rule in the Soviet Union. Someone might die. Kansainvälinen maku. Taitaa tyttö tietää, että oli seinän takana patukkaa tarjolla. Sinäkö se oot? Sinäkö se oot? Niin monen vuoden jälkeen muistatko mua? Anything at all, you got it.
Koskaan juonut maitoa. Enkä juo. Ai. Taas kesä syksyksi vaihtuu ja mun kaikki chanssit ilman. Aina kun mä saan tsäppiä, mun on ihan pakko päästä jaraa. Tekkaan tsäppiä ihme nyt kahvia. Minä en ole ollut missään tekemisissä sen asian kanssa, jota toimittaja kysyy, niin mulla ei ole myöskään nyt siihen mitään sanottua. No, jos teidän pitäisi nyt päättää, että on asiakkaan kun sovitaan nyt, että minä juon nyt kahvia. Kun on kerran tästä asiasta nyt sopittu, näin lähdetty, niin silloin minä juon nyt kahvia. Oi veivä, mä rakastan sua oikein kovasti. Miksi ihmeessä isäsi on rahasti? Muuten toisiamme suutelisimme, auringon laskuun ajaisimme. Olet kaunis ja minä voimakas. Thank you.
What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had that dream? Show must go on. Show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happens. I leave it all to chance. Another heartache, another failed romance. All at all, does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be warmer now. I'll soon be turning. Jaahetteri Jarkko. Hei, Jaahetteri Jarkko. Joo. Helsing from Sverige. No minä laulan Jarmolle laulun. Okay. Jarmo kulta, Jarmo kulta, dokakko, dokakko. Mikä sulle kuuluu? Vittuks mulle kuuluu? Herää joo. Jättebra, toppen.